Me otetaan myöskin toi Anna poikien kanssa tänne lavalle vertailuihin. Eli otetaan ensimmäisenä lavalle kilpailija numero 1, Anna Hyvärinen. Ja seuraavana kilpailija numero 11, Janne Utrila. Kilpailija numero 12, Kille Kujala. Kilpailija numero 13, Harri Forsberg. Ja kilpailija numero 14, Mikko Korpeinen. Anatominen asento edestä. No niin, ja sitten aloitetaan. Otakaa sen verran tilaa, että mahdutte siinä. Tupla hauikset edestä. No niin, nyt saa kasvannustaa. Ja naisilla ei kuulu normaalisti poseerauksiin tää seuraava, mutta Anna tekee mukana. Leveä selkä edestä. Anna Hyvärinen. Janne Utrila. Ville Killeri Kujala. Rinta poseeraa sinulta. Harri Forsberg. Ja Mikko Korpeinen. Tupaavat sen takaa. Teitä varten. Kiitoksia. Ja sitten vähän sekoitetaan järjestystä. Sivulta.
Siellä lavalla on ihan sairaan kuuma ja nämä kaverit jaksaa painaa. Kannustetaan, kannustetaan! Kiitoksia. Ja sitten Sasuralta oikein kunnon tykitystä tulee nyt seuraa nimittäin. Falls Down! Janne Utrila, Kille, Killeri Kujala, Harry Forsberg ja Mikko Korpeinen. Sekä Anna Hyvänen. Kiitoksia. Annetaan kaikille kilpailijoille isot aplodit. Kiitoksia.